ja Myrskyluodon Maijan tarina tässä 4-minuuttisessa. Kovasta vauhdista kolmoistulppiin. Alastulo on sen verran etunojainen, että siihen toista kolmoistulppia ei eilisen tapaan pysty Välitalo tekemään, mutta kauniin kaksoistulpin kylläkin. Kolmoisflip jää kesken. Myös kolmoisritti on epäonninen. Ja tuo yhden miinuspisteen tuosta kaatumisesta. Kaksoisritti, kaksoistulppi. Siinä hienoinen helpotus. Erittäin hyvä tsemppiyritys. Siitä annan kyllä propsit tuohon kohtaan kolmoissalkko, vaikka alastulo ei onnistukaan. Mutta vaikeuksien jälkeen hyvä yritys. Ja lisää helpotusta Välitalolle. Vain ykkösaksel, Euler ja kaksoissalkko. Ykkösaksel jälleen. Oi harmi, kyllä tässä nyt yhtä traagisesti kävi kuin musiikin Myrskyluodon Maijalle tällä kertaa Selma Välitalolla. Mä luulin, että tämä on nyt aivan klassinen esimerkki siitä, että paineet oli nyt vaan kerta kaikkiaan liian kovat. Mä sanoisin ihan samaa. Kyllä joo. Eilinen oli upea nappisuoritus ja hän ehkä yllätti itsensäkin sijoittumalla kolmanneksi kovassa poppossa suurten nimien keskellä. Ehkäpä tunnetumpien nimien keskellä ja sitten tähän päivään, tai oikeastaan siihen on vähän vaikea ehkä